Hei ja tervetuloa Kurimarja keitosten pariin. Mä oon Paula ja tää on neuleaiheinen videopodcast. Mä tein tälleen nopeasti esitellä teille muutaman valmiin työn, yhden keskeneräisen työn. Mulla on ruoka uunissa, aikaa vajaa puoli tuntia, että katsotaan miten käy, kun yleensä mun jaksot venyy vähän pitkiksi. Mä oon yrittänyt saattaa nytte keskeneräisiä töitä vähän valmiiksi, yhden uuden olen aloittanut. Mulle jää edelleen muutamia keskeneräisiä, semmosia pitempään kesken olleita tässä ehkä työstämättä. Mutta mä oon tyytyvä, että mä saan nyt pari paitaa valmiiksi, koska mä vähän suunnittelin aloittavani tai osallistuvani myös tähän 7 päivää 7 aloitusta haasteeseen. Mulla on jo ohjeet ja langat ja puikot valittu pusseihin. Mutta mä en ihan vielä aloita, mä yritän vielä saada ainakin pidemmälle tota yhtä keskeneräistä, mitä mä tänään näytän. Ihana ilma tänään, vähän ehkä jopa turhan lämmin näille neuleille, mitä nyt esittelen, mutta mennään silti täällä ulkona ja neuleet päällä. Ensimmäisenä mulla on tässä valmistuneena tää suolaulu talvi ohje. Ja tää on siis tästä neulottu Kalevala-kirjasta. Alkuperäinen suolauluohjehan on ohuemmalle langalle ja siinä kirjoneulekuvio on täällä niin kuin helmassa. Ja tässä tää kirjoneulekuvio on täällä pääntiellä tai kaarokkeessa. Ja mä tosta näytän, tossa ei taida olla kun noita perustietoja, ei itse ohjetta tuossa toisella sivulla, niin tässä on tosiaan täältä kirjasta kuva tästä neuleesta. Kirjassa oli aika tällainen vahva kontrasti, mutta mä halusin itselleni tämmöisen vähän niin kuin epäselvemmän kontrastin, joka onnistui mun mielestä aika kivasti. Eli tää on alhaalta ylöspäin neulottava paita, en ole juurikaan niitä tehnyt pitkään aikaan. Ja tää oli tosiaan yksi pitkästä aikaa, mutta mulla oli monta paitaa menossa niin kuin ylhäältä alaspäin, joissa asiat tapahtuu usein täällä ylhäällä. Siis tää oli ihan hyvä siihen tavallaan väliin, että silloin kun mä neuloin niitä ylhäältä alaspäin tätä kaarokeosioa, mulla oli tässä työn alla tää helma ja hihat. Ja nää oli just tosi helpot ottaa mukaan paikkoihin neuloa autossa ja niin edespäin. Hihatkin oli just helppo neuloa tien päällä, kun ne oli irrallisina tietysti. Ja sitten se tosiaan kiinnitetään täältä yhteen, hihat ja vartalo, ja neulotaan sit kaarke. Tää vähän kutittaa. Elikkä mulla on tässä lankoina Puuviikin tilan luomulammastilan villalankaa. Suomalaista. Mulla on jotenkin sellainen mielikuva, että tää olisi Suomen lampaa villaa. Mutta on aika karkeen tuntunen mulle, etenkin tänne. Ja siitä syystä, niin kuin jos tuossa kirjankuvassa näkyy, niin siinä oli sellainen korkea, muhkea, taitettu kaulus. Niin mä en tehnyt sitä, olin tekemässä jo, mutta ensimmäiseksikin siitä tuli liian tiukka niillä silmukkamäärillä, mitkä tuossa ohjeessa oli. Mä tein ehkä kokoa 4 tai kokoa 3. Niin siitä tuli aivan liian tiukka mun kaulalle, sen lisäksi, että se kutitti tää lanka. Niin mä purin sen ja sittenkin näin, että päättelin vaan lyhyeksi tämän kauluksen, jolloin niin kuin periaatteessa mulla voisi olla tässä joku sellainen paita, joka tulisi yhtä korkealle. Tosin mulla ei kauheasti ole sellaisia aluspaitojakaan, että jos en laita sitten kauluspaitaa tänne alle. Mutta ehkä tähän talvella taas tottuu tähän kutinaan, että nyt kun on lämmin ilma, niin se kutisee vähän enemmän. Joo, eli pohjalankana tosiaan Puuviikin tilan suomalainen luomulammaslanka. Ihan luonnonvärisenä. Ja sitten tässä on toisen, mä en muista nyt minkä tilan, mutta toisen pientilan lankaa tummanharmaana tässä kirjoneuleessa kuviovärinä. Ja siinä sen toisen langan kanssa, se on ehkä ihan ohuempaa kuin tää Puuviikin tilan lanka, niin mä laitoin siihen Knitting for Oliven mohairia tämmöisessä olivivärisessä sävyssä, tai itse asiassa sävyn nimi taisi olla joku pähkinä. Mutta mä tuun hetkeksi tähän vähän lähemmäs.
jos se suostuu mahdollisesti tarkentamaan tuohon kirjoneuleeseen. Eli tämä on tosiaan tämmöinen niin kuin aika vähäisellä kontrastilla oleva kirjoneule. Ja käydään pyörähtäis tuo, kun koira meni jo valmiiksi tuonne poseerauspaikalle, niin näette vähän miltä näyttää. Eli tosiaan halusin tästä tuollaisen reilun pituisen, että se tulee oikeasti ihan kunnolla pepun päälle ja sille lämmittää. Hihat pitkät, ne voi kääntää tarvittaessa, mutta että on lämpöiset. Tästä tuli ehkä ihan hihoista ihan pikkusen liian tiukat ehkä. Muuten tää on ehkä ihan kiva. Mutta en tiedä, saisiko niitä pikkusen vielä, jos uudelleen kastelisi ja pikkusen venyttelisi, niin rentoutuisiko ne tai sitten käytössä. Että tänne ei kauhean paksu paita mahu alle. Et nyt mulla on täällä tällainen ihan vaan tämmönen ohut pitkähihainen paita, niin tää jo vähän kinnaa. Mutta oikein kiva, varmasti tulee käyttöä, kunhan tässä nyt ilmat vähän kylmenee. Ja täytyy katsoa, että miten tämän kaulan kanssa käy. Että jos on ihan mahdoton, niin sit mä purkaan tätä vähän ja teen tähän vaikka jollain toisella langalla ton joustimen, että mä pystyn sitä pitämään. Mutta semmoinen paita, painoja en oo kattonut, ohjaamukaisilla puikoilla. Näin. Sitten otetaan pieni striptease, eli vaihdetaan toinen paita päälle. Sä voit viihdyttää sillä aikaa. Mutta älä heitä kuitenkaan sitä palloa sinne lampeen, please. No niin, täältä. Ja nyt onkin sitten tuore valmistunut paita. Elikkä päättelin langat juuri äsken. Elikkä lisää Suomen lammasta. Ja nimenomaan suomalaista villaa ja tämä ihan Suomen lammasta. Eli tämä on tosiaan mun kotitilalta Kotkan Hurukselasta. Olikohan nyt niin, että Kalliomäen tila. Mun pikkuserkun luomulammastilalta ostettua lankaa luonnonvalkoisena. Ja tästä tein ihan omasta päästä ylhäältä alas raklan paidan. Ja tässä on nyt kaiken näköisiä pikku design-elementtejä. Eli tämä on eilen tuli valmiiksi ja tänään päättelin langan päät. En ole kastellut ja mietinkin, että kastelenko heti, koska tämmöinen paita mun mielestä nyt toimii ihan hyvin suoraakin. Tämä on oikein kokoinen, tätä ei tarvitse venytellä mihinkään suuntaan. Tämä on siisti tämä pinta, joten en koe tarvetta välttämättä kastella. Tämä on tosiaan lähdetty tekemään täältä ylhäältä, eli tänne ylös on tehty tämmöinen käännetty kaulus. Ja olen tehnyt sen tosiaan niin, että olen aloittanut, nyt mä mietin, valehtelenko mä? En, kyllä, aloitin väliaikaisella aloituksella ja loin silmukat suoraan silleen, että sen toiset silmukat jäi tolle kaapelille. Ja sitten toisilla silmukoilla sitten neuloin ensin tämän joustimen tai tämmöisen rikotun joustimen. Eli tämä on kaksi oikein rikottua joustinta, jossa joka toisella kerroksella vaan neulotaan ne nurjat, joka toinen kerros neulotaan aina oikein. Ja sitten kun se oli tarpeeksi pitkä, mä käänsin sen ja neuloin vaan ne silmukat yhteen. Eli mulla oli kaksi puikkoa vierekkäin, jossa oli molemmilla silmukat. Ja sitten täällä seuraavalla kerroksella mä neuloin ne silmukat yhteen. Sitten lähdin tekemään siitä raklan lisäykset. Tein tälleen vähän siihen näyttävyyttä sillä, että siinä on kaksi oikeaa silmukkaa, kaksi aina oikeaa silmukkaa ja vasta sen jälleen reunassa on sitten noin raklan lisäykset. Tuli tällaiset vähän leveämmät raklanit. Muuten ihan perus, on vaan katsottu silmukkamäärä ja jaettu niin, että yksi kolmasosa on yhteensä hihoissa, yksi kolmasosa etuosassa, yksi kolmasosa takaosassa. Ja siitä lähdetty tekemään. Halusin
tämmöisen aika reilun tästä ja reilut hihat, joten tein niin kuin aika pitkälle nää, mutta ei tää nyt ihan älyttömän niin kuin korkea tää karaokeosuus tässä ole, tai raklan osuus ole, mutta kuitenkin tämmönen reilu, että tänne mahtuu oikeasti sitten vähän paksumpikin paita mahdollisesti alle. Sitten erottelin hihat ja vartalon, ja vartaloon lähdin tekemään tänne kainaloon tai tänne kylkeen tämmöisen paneelin, eli siellä on tällainen aina oikein paneeli, eli ajatus oli se, että täältä raklan saumasta tämä toinen oikea silmukka jokseenkin jatkaa matkaa sitten tänne niin kuin kylkeen, sen toiselle puolelle jää kaksi aina oikein silmukkaa ja sitten tässä välissä on 10 aina oikein silmukkaa. Eli sinne tuli tuollaiset paneelit. Ja sitten tänne helmaan tein tätä rikottua joustinta kuitenkin niin, että noi paneelit säilyi tuolla sivuissa loppuun asti. Ja sitten päättelyyn rikotun joustimen perään pari oikeaa kerrosta ja sitten se on tällainen niin kuin ihan vaan huolittelematon reuna tavallaan, että se on vaan päätelty, neulottu kaksi oikein ja sitten takareunoistaan oikein yhteen. Hihoissa lähdin tekemään niin, että otin tämän saman 10 silmukan aina oikein paneelin täältä, mutta lähdin kaventamaan sen pois. Eli sama juttu, täältä raklan saumasta oikea silmukka jatkaa matkaansa tänne kainaloon ja sitten toi 10 silmukan raklan on ensin kavennettu pois niin, että nämä kaksi silmukkaa yhdistyy tänne, jolloin se jää samanmalliseksi tämä kuvio täällä, kun tämä raklaneessa on. Eli siinä on kaksi aina oikeinta sivuissa ja kaksi oikeata silmukkaa tuossa keskellä. Sitten olen vielä kaventanut täällä tasaisin välimatkoin, koska nämä tosiaan oli reilut nämä hihat, niin en halunnut ihan alas asti tehdä niitä nilleveinä. Ja sitten täällä lopussa on vielä täällä niin kuin hihan sisäsauman puolella 10 kerroksella kaventanut vielä sen 20 silmukkaa pois. Eli mulla oli täällä 60 silmukkaa ja sitten mä oon kaventanut sen 10 kerroksella tohon 40 silmukkaa. Sitten mä oon vaihtanut pienemmät puikot ja neulonut sinne kans tämmösen samanlaisen rikotun kaksi oikein kaksi nurin joustin neuleen. Ja samanlainen päättely kuin tuolla helmassa, eli kaksi oikeata kerrosta ja sitten tuommoinen joustava päättely. Ja tosiaan tämä tekee nyt tähän vähän tällaisen bussihihatyyppisen ratkaisun, joka kaventuu noin. Aika monessa mä oon nähnyt sen niin päin, että se noin nopeat kavennukset on täällä tavallaan käden ulkosyrjällä, mutta mä halusin tehdä ne tänne jatkoksi tuohon tavallaan valessaumalle. Mutta tämmönen. Langan menekki en taas nyt ihan tarkalleen tiedä, mutta noin 5 vyyhtiä mulla oli tätä. Siis 5 vyyhtiä mulla oli tätä, mutta ne ei ollut tasan 100 gramman vyyhtiä, joten sen takia en tiedä. Pienet nöttöset mulle, tai yksi pieni nöttönen mulle jäi, mutta oletan, että aika lähellä sitä 500 grammaa, ehkä vähän yli. Mutta mä käyn taas vähän pyörähtäis tuolla, kun koirakin taas meni valmiiksi sinne esittelee. Tällainen paita valmistui. Mä jopa hetken mietin, että mä kirjoittaisin tähän ohjeen, mutta mä en varmaan enää muista, mitä mä oon tehnyt. Plus mä en osaa skaalata eri kokosiksi ohjeita. Mutta mä oon tosi tyytyväinen etenkin niin kuin tähän kainalon designiin, tähän miten tää toimii täällä ja kuinka kauniisti. Sera, kiitos riittää. Kuinka kauniisti se niin kuin etenee tuolta. Ja tää on paljon pehmeämpi lanka kuin tässä. Se on jännä juttu, kuinka iso ero tässä. Tää ei kutita ollenkaan mun kaulaa. Että jännä juttu, vaikka tääkin niinku tavallaan näin tuntuu ihan siedettävältä, mutta tää on sit kuitenkin jotenkin... Sera, hei! Haukkuu, kun tot kuuluu raivaussahan ääniin. Tässä on kuitenkin tollanen pörrösempi toi, tai niinku karkeampia tällaisia pörrökarvoja tässä pinnassa. Joo, sieltä jo
kurkittiin, että meillä varmaan on kohta ruoka valmiina, mutta mä ihan nopeasti näytän mun keskeneräisen. Elikkä mulla on nyt aktiivisena keskeneräisenä tästä Laineen 52 helppoa neulottaa, eli 52 Weeks of Isiknitz kirjasta on tää pieni hetki. Viimein paita, eli tämä pudotetuilla olkapäillä tehty tämmönen paita, näkyyköhän siinä nyt tuo kuva. Ja mulla se on työn alla tämmöisestä komposta kuin Rouva Silmusolmun merinosukkista, Nurjan Zebra, mä en ole ihan muista, onko tää PFL vai merinoa, ja sitten mulla on täällä jossain vielä, olisiko täällä täysikerä, niin Langin Leissiä mustana. Ja Zebraa mulla on 3 eri väriä. Ja ajatus on, että teen ensin ton yhden värin tässä loppuun ja sitten vaihan toiseen väriin. Ja täältä nyt on tulossa, eli tämmöisessä vaiheessa menossa, että olkalisäykset on tehty, eli tännehän tulee lisäykset olkapäälle. Vähän kiristää. En ehkä tykkää, mutta katsotaan mihin tää, en mä tätä purkamankaan ala. Ja sitten oon tehnyt ton etuosan tosta aika lailla niin pitkäksi kuin on tarkoitus. Eli ideahan on se, että täällä tulee nämä olkasaumat aika tänne pitkälle. Sitten tulee toi etuosa. Verdi! Tupa tänne päin. Sä oot nyt sotkussa mun langoissa. Täältä tule. Hyvä. Mene vaan. Muharlanka on. Ei tule tänne. Täällä pitkin poikki. Kerää kaikki roskat täällä mukassa. Joo. Eli tosiaan, sori, pahoittelut. Etuosa tehty ja takaosa menossa. Vielä jonkun verran kerroksia ennen kuin pääsee sitten yhdistää vartalon ja hihat. Mutta tämmönen aika nopea neule, 5,5, ei kun 5 puikoilla neulon tätä. Mutta tähän tulee aika kiva pinta. Toi zebralanka, kun siinä on tosiaan se zebraosuus mustaa siellä välissä, niin se kivasti tonne soljuu. Mutta sitä esittelen vielä tarkemmin myöhemmin. Tää oli tällainen pikaesittely. Toivottavasti tykkäsitte. Ja katsotaan sitten sitä 7 päivää 7 aloitusta asiaa tuossa. Varmaan melko lähiaikoina, mutta mä haluan tosiaan tän paidan saada vielä vähän pidemmälle valmiiksi ennen kuin mä sen aloitan, koska kerkesin tämän aloittaa ennen kuin päätin osallistua tähän haasteeseen. Ja tämä isosti juuri siitä syystä, että mulla siinä niistä suunnitelluista aloituksista siihen 7 päivää 7 aloitusta, niin 6 7 on jonkunnäköisiä paitoja, villatakkeja, liivejä, muita tällaisia isoja asusteita, ja vain 1 oli joku huivin tyyppinen asia. Joten meinaan tehdä vähän isoja töitä, enkä ei tarvitse sitten miettiä, mitä neuloo ensi talvena. Mut kiitos, hei! Mä halusin vähän näyttää teille tätä kivaa syksyistä maisemaa. Ja ehkä eri maisemissa seuraavalla kerralla. Nähdään! Moikka!